Jos tää lentää mun päälle. Varovasti. Siis saatana. Ai se. Ruikkiko se vielä paljon? Tuli käsillekin. Tää kyllä hyvälle haisee, mutta ei tästä nyt ryytää. Hyvin. Ai se ihan leijalle. Ui saatana. Ja sitten jos kameramies pitää laattamaan. Jollekin... Pitääkö tuota juissiakin niinku maistaa? No en mä kyllä siinä. Vittu, on kyllä buusit, ei tästä nyt No ryytä. ei. Annapa mä haistaa sitä purkia vai? Vittu se on. Ui vittu. Kyllä mä... Kyllä se vähän haisee, mutta... Vähän niinku semmonen joku kissakusi ja kaikkea muuta paskaa samassa seassa. Kissakusi ja lehmän passa samassa. Mä tästä kyyneleet tulee. En mä nyt tiedä, oliko tuo nyt niin paha. Vittu. Vittu mikä haju. Vittu. Tää mennään downwind. Eiku vittu. Vittu UPM ja kissankusi. Joo, kyllä aika paha haikki. Tää kyllä maistaa. Kyllä jos tuosta nuuhkasis oikein kunnolla, niin kyllä. Avaapa kokonaan se, ihan kokonaan, tää se kannenkin auki. Vittu niin. Vittu makaronilaatikko. Siinä niitä nyt ois. Terveen näköistä kalaa. Hyi, vittu. Ei tätä vittu pysty. Mitä huivii vaan. Se alkaa oikeasti vähän jo. Mä maistan. Ei se enää haise. No ei. Hyi vittu. Ei vittu, meinaa oikeesti kun haistaa sillä oikein kunnolla. Meinaa tulla tommoista. Maista ihan vähän vaan. Maista. Vittu haju pois. Hyi vittu mikä haju. Kyllä nyt rupes haisemaan vittu vähäsen. Hyi vittu. Hyi vittu kun meinas tulla kyllä. Hyi vittu mä en tätä kyllä syö. Tää on aivan vitu suolasta ja maistaa aivan vitu pahaa. Hyi vittu. Hyi saatana. Ei saatana! Vai kuka vittu tommosta syö? Tuo maku. Ei saatana. Tuo maku on suussa. Joo. Vittu kun on nää. Hyi vittu kun haisee. Tuo haju. Vittu on ilman vessapallo. Hyi vittu. Nyt se on se nenässä koko ajan. Joo, älä. Syö nyt. Ei vittu, ei tota vois. Vittu kun on aivan hirveä. Miten vittu se viheraho syö tota? Jos se vittu koirallekaan kelpaa, niin... Vittu. Hyi vittu, nyt meni käsissä tota liittää. Hyi vittu. Hyi vittu mikä haju.
Nyt Tuliko sulla sitä paperia, Sami? Joo, eikä tää ollut tässä tää leikki. Ei vittu. Älä vittu kuvaa. Tää on tänne sun muumille. Siellä on haju vittu. Hyi saatana. Stoppaanko mä? Mm.